Tanan ostutan. Halvan maukas lakritsa. Tanan ostutahon. Halvan maukas lakritsa. Tanan ostutahon. Halvan maukas lakritsa. Tästä alkaa Lada. Yhdistettiin etelän lämmin temperamentti ja avaruustekniikan taitajien kylmä järki. Tulos on tämä laatuauto, Lada. Ladan rakenteessa puhuu tekniikan uusi sana. 65 hevosvoimaa, yläpuolinen nokka-akselin kaksipiirinen jarrujärjestelmä ja edessä levyjä. Ladan takana on Euroopan ajanmukaisin autotehdas. Lada ajaa huomispäivään. Testaa Lada. Jos jotain niinku petestä, kuitenkaan niin mennä. Älä viitti, ei oo totta. Tarttisin pyyhkien sulat tommoseen malliin. Ota sekunti. Nyt mä oon taas tässä joo. Toi on sulkapallo. So? Semmoset, jotka tekee näin auton tuulilasissa. Ei oo. Niin. Mitä sä olit sanomassa siitä, että arvaa oikeesti, rupeeks sillai niinku ärsyttää, jos joku just... Hei Ritsu, oota vielä vähän. Sit vielä litran pönikkä 5-40, täyssynteettistä. Luulet sä, että tää on joku Teboil? Teboil huoltaa autoja ja ihmisiä. No mitäs sinä auto ensimmäisenä pitäis ostaa ja tota huvilla laittaa ja... Lasta kaikenlaista tekemistä olisi sitten. Ainakin kuntoloma pitäisi ensimmäisenä pitää ja kertoo vähän maailmaa. Aina kun mä maitoa juon, mä muistan sut ja hetken tuon. Sulle sanoin näkemiin, Lärimaalta kaupunkiin. Mä sanoin sulle terve vaan, tuskin enää tavataan. Mä kirjeitä en osaa kirjoittaa, panen maitoa tulemaan. Hello, hello. Minulla on nyt yli 100 uutta yllätystä yli 100 uuteen seikkailuun. Haluatko purjehtia kanssani hauskalla veneellä? Tai yrittää pyydystää jännittäviä perhosia? Tule, lennetään yhdellä näistä kivoista koneista ja tavataan todella hassuja eläimiä. Vai oletko sinä hulluna villeihin krokoihin? Ah, herkullista Kinder-maitosuklaata ja niin paljon kivaa kaikille! Fiksumpaa. Fiksut päivät on fiksuinta. Rahastojen kertamerkinnät 0 euroa. Ahaa, nyt säästän rahaa. Arvonassaa 2,5 000 euron osaketaletusta. Eli kannattaa tullalla. Ahaa, nyt säästän rahaa. Ja kauhean paljon kaikkea. Säästöä ja etua Sampo Pankissa. Rajoitetun ajan. Tere! Nyt mä esittelen teille ylvää paati. International herkut. Ja vankasti lastaudu vapakaupamaja. Ja Gagarat, aina jotakin tekemistä. Tuo kuumat paikat. Odama huikat. Laadukas juomat. Diskoteekis menojalka vibana. Kuinka tähtöstä kerran? Tervet olemassa Tallinnille!